Pohjolan leirin johtaja Olli Savikko. Pohjolan leirin joukkueiden pelaajamäärät muuttuvat nyt viime kausiin verrattuna. Kerro tarkemmin. Joo, meillä tulee kokonaismääräisesti sama 120 kenttäpelaajaa kuin aiempinakin vuosina, mutta on haluttu jakaa joukkueet 6-20 pelaajan ryhmään. Ja nyt tälle vuodelle halutaan saada isommat joukkuekoot, koska pelataan enemmän täyspitkiä otteluita leiriviikon aikana. Minkä takia on tehty tällainen muutos? Me halutaan saada enemmän stimuloimaan tämä leiri tämmöisen maajoukkuetoimintaa. Eli tiistaina, kun leiri alkaa, meillä on täysi testipäivä. Me testataan pelaajia jään ulkopuolella sekä jäällä. Ja sitten keskiviikko, torstai, perjantai on aamuharjoitukset, jossa harjoitellaan vähän lyhyempi jääharjoitus ja illalla on täyspitkä ottelu, kuten maajoukkuetapahtumissa tulee sitten myöhemmin olemaan. Mites uskot, että tämä muutos vaikuttaa itse leiriin? Mä uskon, että me saadaan hyvää tapahtumaa ja kun pelaajamäärä on sama, mutta joukkueen pelaajamäärät on suurempia, niin jaksaminen leiriviikon aikana on varmasti parempi.